Hei, arvioiltaan 35-40 miljoonaa kurdeja on maailmassa. Suurin osa kurdeista, eli 15-20 miljoonaa, asuu Turkissa. Lisäksi kurdeja asuu Syyriassa, Irakissa ja Iranissa. Muistuttaa saamelaisia, vaikka heitä on paljon vähemmän kuin kurdeja. Saamelaiset asuvat Suomessa, Ruotsissa, Norjassa ja Venäjällä. Lappia kutsutaan saamelaisten kotipaikaksi, niin kuin Kurdistania kutsutaan kurdien kotipaikaksi. Kurdistan ei ole maa, vaan alue aivan kuten Lappi. Turkilla on erinomaiset välit Pohjois-Irakin autonomisen kurdihallituksen kanssa. Turkin kurdit ja Irakin kurdit yhteensä muodostavat 75-80% kaikista kurdeista. Kurdeille ei ole omaa maata, kuten ei myöskään saamelaisilla, intiaaneilla, romaaneilla ja niin edelleen. Maailmassa on paljon alkuperäiskansoja, joille ei ole omaa maata. Kurdit ovat ahkeria, vieraanvaraisia ja lainkuuluisia, mutta PKK on terroristijärjestö, joka piinaa kurdeja. PKK-terroristijärjestö ei edusta meitä kurdeja. Älkää sekoitko meitä kurdeja PKK:hon.